Päivää taas. Tässä on tämmönen 75 hevosvoimainen elohopea salamasytytyksellä ja sille vuodelta 70 ja jotain. En muista, Merkurissa pystyy päättelemään näistä väreistä aika paljon, kun näissä on vähän hankala ton sarjanumeron perusteella. Ei ole ihan yksinkertaiseksi tehty sitä hommaa. Siihen löytyy kyllä jostain ne listat, mitenkä se katsottiin, mutta ottakaa kuvahaku ja Mersurun elohopeen teipeistä, niin nämä vaihtuu aina määrättyjen vuosien välein. On siniraitaa ja on punaraitaa ja niin niillä pystyy. Mä pistän teille sellaisen yhden kuvan, niin voitte siitä katsoa. Siellä on siellä lisää siinä alhaalla, siellä kuvauslaatikossa, missä on kaikkea informaatio. Joo. Tästä on sen verran alkutietoja, että seissy painotuksella pitkään. Siis ilmeisestikin niin kuin siis kymmeniä vuosia. Ja että olisi vähän johdoissa jotain pientä sanomista. Tää pyörii kyllä ihan ja tuntuisi siellä puristustakin olevan. Niin. Ruvetaan katsoa, mikä sitä vaivaa. Tää on tämmönen vanhempi Merkuru, mutta eihän se haittaa. Näitä on tässä maassa näitäkin Merkurun tämmöisiä vanhoja pannuja pikkusia, niin näitä on vaikka kuinka paljon. Sitä kaivakaa ne nyt sieltä esiin vaan ja laittakaa kuntoon. Kyllä näihin osiassa. Niin on sitten tehty oma osamme siitä, että ei tukehduta siihen hiilidioksidiin täällä Suomessa ja saadaan se maailma pelastettua näin suomalaisten voimin. Joo. Jos me oikein kovasti koitetaan 5,5 miljoonainen kansa, niin me siinä onnistutaan. Mehän onnistutaan missä vaan, ei siinä. Mehän ollaan maailman onnellisin kansa ja sisu on meidän tavaramerkki. Meidän päättäjät on vaan raukat mennyt, päästään ihan sekaisin. Justiin kuuntelin tuossa uutista, että niin kuin Ruotsin mettät on hiilinieluja ja meidän mettät on niin kuin päästäjiä. Niin kuin meidän mettät vaan niin kuin päästää lisää päästöjä. Että kuulemma Ruotsissa lasketaan vääriä eri lailla. Joo. Voihan se olla, että se silloin sitten on. Mentiin. Joo. Niin. Kattokaa sieltä netistä niitä päästöjä, siellä on sellaiset 22 vuoden tilastot, niin että kuka maailmassa päästää ja mitä. Ja mitä me täällä Suomessa yritetään tehdä, niin mä luulen, että te käytte hakeen sieltä lähimmästä autoliikkeestä vaihtaa sen sähköauton takaisin siihen vanhaan 84 vuoden dieseliä, päästätte sillä ihan surutta, ei ahdista yhtään. Ei ainakaan minua. Siksi mä laitan tämän kaksitahtisen savuavan vehkeen kuntoon ja toivotan oikein mukavia veneilyretkiä. Joo, siinä oli taas purkaus aiheesta. Ja nyt sitten asiaan. Ja asian ydin on tässä tämä johdon pätkä. Tässä on sytkäpuolen johdot, mitkä tulee sytytyslevyltä, menee tonne sytkäboksille, niin 2 piuhaa, ne on gone, hävinneet. Nämä on niin hapertuneet nämä johdot, hyvin tyypillistä tänikäisissä koneissa, että tämä eristemateriaali hapertuu, tämä on aivan tällä ei niin kuin tee mitään, tämä murenee. Ja sitten nämä johdot on jotain, ei ainakaan kuparia, vaan jotain helvetin, anteeksi kun kiroilen, jotain, vaikka se on kyllä paikka se. Eikö se ole siinä isossa kirjassa? On se jo. Niin, siitä on ennenkin ollut puhetta, että kuka ne määrittelee ne niin sanotut kirosanat. En ole vielä saanut vastausta. Mutta toi kuori pettää ja sitten oikeasti tämä johtomateriaali on jotain ihan öötä. Ja ne johdot on tässä. Tuossa ja tuossa. Muihin johtoihin en edes viitti koskee, ettei ne nyt heti hajoa mun käsiin.
niin ei tarvitsisi kaikkia piuhoja tehdä. Onpas toi piukalla. Miksi se tollain on laitettu? Pysäytysnapin piuha, niin menee tuolta. No voi. Se pitää kyllä siirtää. Se on seuraavaksi, mikä menee poikki. Aivan varmasti. No joo, katsotaan sitä. Mutta sitten joutuu ottaa nyt käynnistinlaitteen pois, vauhtipyörän pois, että me päästään tuonne sytkälevyyn. Ja sitten tänne jotenkin tajotaan ne kiinni takaisin. En tiedä mitenkä. Jotenkin yritämme niin, että sillain, että ne niinku pysyisikin. Ja kattokaa mikä tuossa. Siihen saa starttimoottorin. Voi että olisi kiva peli tämmönen ja olisi vielä niillä kahvavaihteilla. Niin just jossain kumiveneissähän näitä käytettiin, näitä pikkusia, missä on kahvavaihe. Aivan tuhottoman näppärä. Tuhottoman. Jestas mitä sanon. No, kumminkin. Minä etsin työkalut. Mä oon täällä yrittänyt taas järjestellä ja kaikkea, että mä saisin tän sekamelskan täältä valmiiksi. Ja seiniin maalit ja lattiaan sen ja tonne ton ja tän ja... Noin! Se olisi nyt auki. Ja se on Krickerin voidaan se katsoa sitten, että se pelaa. Mä veikkaan, että se toimii, mutta nämä johdot ne on vaan ottanut itteensä aika lailla. Mennyt ilmeisestikin. Hetkinen, mitäs? Joo. Ne on niin kuin mennyt ton kautta, mutta jestas. Mutta kuinka? Ei pysty muistamaan. Mä käännän vielä, niin näette nyt se liikkuu aika paljon tuo värkki. Siitä. Täällä on muuten oikein nätin näköistä. Kyllä. Se on oikein siisti. Täällä vähän johtojen asentoja muutella ja toi yksi vaihtaa eri kautta. Mä luulen, että me pistetään tohon piuhat, niin se rupeaa varmaan sillä kuulkaas toimii. Sitten tää pitää heittää pyttyyn ja katsoa se käymään ja varmaan toi karburaattori ottaa tuota irki ja semmoista. Onko tässä niin kuin... On. Täällä on tasasuuntaa ja toi on laturi. Juu, kaksivaiheinen motti. Tossa on virran ulostulokin tossa. Joo, ei höllömpi vehje. Kierroksilla sieltä tulee vähän virtaa, niin saa vaikka kännykkää laattua tai pistää kaijun batteriin ehkä vähän virtaa, mutta ei se tyhjäkäynnillä kyllä lataa mitään, mutta joo, mahdollista. Sitten siinä on sytkäpuolen virta, toi katkoo kipinän, toi lataa, toi tuottaa niin kuin sähköä sitten. Ihan, joo. Hyvä peli tämmöiseksi siis tanaikaiseksi ja pikkukoneeksi vielä, että siinä on tämmöiset. Aika jännä. Minä rupean nyt tupeltaan ne johdot siihen. Sitä ei nyt rupea kuvaan. Te lähdette johonkin City Markettiin, kun minä tässä niitten kanssa teitä rupeaa kyllästyttämään. Kunhan näissä mitään värejä. Ei, nämä on kaksi vaan tämmöistä tumman ruskeita. Ei niissä näy ketään. Voi. Ei oo täälläkin. Täällä ne on vaaleanruskeita. Mun tarvii vähän katsoa sytkäkaavaa ensin. Sähkökuva. Kaivaa tuolta www:stä. Sitten, siellä on nyt laitettu vaan tommoset avoimet hyppyjohdot. En rupea tietenkään ensin tekemään ennen kuin mä tarkistan, että
kaikki, että siellä on mahdollisuutta tulla se kipinä. Siellä näytti kaikki olevan niin kuin kunnossa, mitä mittailin. Ja tämähän on sitten pintapurkaus tulpilla, niin kuin näette. Niin katsotaan se kipinä. Oho! Pistetään tuosta koneella pyörittämään. Joo, tuleehan se. Ja kun painaa stoppinappia, niin häviääkin. Kyllä. Sillä lailla. Siinähän se vika oli. Ja johdoissa oli, toinen on kytkentäkaavion mukaan valkoinen, mutta tuolla on kumminkin 2 ruskeata. En tiedä. Ja täältä lähtee 2 ruskeata. Tässä on pätkä kuorta, tuossa toisessa näkyy olevan valkoista, mutta ei tiedä. Outo. Tässä on vaan nyt se ongelma, että kuinka nuo johdot saa nyt kestää, kun tämähän liikkuu aika paljon. Mä yritän tehdä sen piuhan niin, että se nyt kestäisi sitten. Voi olla vähän haastavaa, mutta yritetään. Sen näköinen kipuna sinne nyt ilmaantui ja se on nyt sitten, laitan sinne tosiaan siistit johdot ja otan kaasarin vielä käteen ja katon ja putsaan sen, että se on kunnossa ja sitten plöräytetään sinne vähän bensiiniä ja katsotaan lähteekö se käymään. Tava ääni, mikä se oli? Sieltä tuli äsken Kaija Kööt. Kauheasti radiosta. Otamme käynnistyspräytä. Ja tuolla ryyppi. Ja sitten nuppi hävit. Nuppi. Lipputannon nuppi. Kaasu täysille ensin. Tää menee sisään asti. Ja johdot nyt menee vielä tästä. Tuossa on sellainen teline. Noin, ja pistää ryyppyviä kiinni, ettei se karkaa sieltä heti. Noin. Mä ne johdot sinne vielä sijoittelen. Tarvii tosi tarkkaan katsoa, että ne on siellä vain hyvin. Asento on start, ryyppy päällä ja vedämme narusta. Sehän hörähti. Noin, se on ehjätty. Toi on merkkivesi, mutta täällä on yksi tämmönen öljynkierrätyspilli. Se on murtunut se letku. Ja sitten huomasin toinen Puolan johtoon vaihdettava. Tiedätte sen jutun, sen vitsi. Tää oli vähän vanha vitsi. Vähän murtunut, sen takia siinä kuvassakin näkyy se toisen puolen tulpan kipinä on pikkusen heikompi. Se johtuu tosta, se on murtunut toikin johto. Että silloin. Sehän toimii. Sitä en tiedä kuinka hän käy sitten, kun mä sen tuonne pyttyyn heitä ja rupean sen sääteleen. Puran vielä siitä kaasaria ja tästäkin voi sitten myöhemmin näyttää teille, että se toimii. Mutta nyt sinne tulee kipinä ja se lähti käymään. Pätkät uutta sähköjohtoa, niin se oli tää korjattu sillä. Niin tosta, että nyt sieltä ihan kunnolla näen, mutta nämä johdot tulee täältä, täällä on tämmöinen paikka niille. Niin se löytyi tuolta kopan pohjalta se vanha piuhanpätkäkin. Niin noi tarvii laittaa niin, että ne ei vääntyile ihan kauheasti. Se on sopiva lenkki mutka tehdä näihin. Ja kääntää tää teline niin, että noin, johonkin tohon varmaan. On vähän hassu systeemi tämä, mutta joo, ei siinä paljon vaihtoehtoja ole. Mä vedin sinne kutisukan ihan juureen asti, että se tukee sitä vanhaa johtoa, että se kestää nyt vähän aikaa. Siinä ei ole sitten muuta vaihtoehtoa jatkossa, kun ruvetaan vaihtamaan uusia osia. Ja tämä oli muuten joku 70-luvun lopun kone. Siitä 80-luvun taitteesta jostain. Rupesin noita värejä kattelemaan vaan, ettei tää mikään 75-malli ainakaan. Ja tosiaan sähköistä löysin kuvan, laitan sen siihen kuvaukseen teille. Jolla tämmönen on, niin näkee, että mikä piuha on mikäkin. Semmonen sähköistä kaavakuva. Wiring diagram. Semmonen. Hyvin on yksinkertainen. Eli tämä on startillinen. Tässä on erilaiset sähköt kuin siinä
vehkeessä, missä ei ole tarttia mahdollisuutta. Eli mihinkähän tässä sitten se tarttinappi tulee? En tiedä. Johonkinhan se tulee, en tiedä. Tänne varmaan. Vai tuohon, toi on stoppi, mutta sekin toimii. Joo, tämmönen lyhkönen tämmönen pikku Merkurun korjaus tähän väliin. Ai tää on kaasu, saa vaierinkin tonne, kaasuvaieri. Joo, selvä, eihän siinä. Niin ja tosta saa vaihdevipstaakin varmaankin, joo tohon. Tähän saa kaapelikin, kuulkaas hyvät ihmiset. Tää on niin hieno malli. Kaukohallintaversio. Joo. Mutta tällainen. Seuraavaksi taas jotain. Se on moi!